Tämän viikon viikkoharjoituksessa yhtenä tehtävänä on videomuotoinen harjoitus, jossa tehtävän anto annetaan videolla ja ratkaisu tehdään omalla koneella ja palautetaan sitten lyhyt raportti sähköpostitse annettuun päivämäärään mennessä. Tehtävinä videoharjoituksessa on 4.11 ja 4.12 monisteesta ja tehtävien idea on ehkä kuvattu parhaiten tässä 4.12 tehtävän lopussa olevassa kuvassa. Lähtökohtana siis meillä on signaali YN, joka on kulkenut jonkun järjestelmän HZ läpi, ja siitä on vastaan otettu vääristynyt versio 2VN. Ja oletetaan, että me tiedetään tästä järjestelmästä tarpeeksi. Me on tehty mittauksia, joiden perusteella osataan sanoa, mikä lineaarinen järjestelmä tämä HZ on. Ja silloin sen vaikutus on mahdollista palauttaa sen järjestelmän käänteisjärjestelmällä, joka kompensoi HZ:n aiheuttamaa vääristymää niin, että se vahvistaa niitä taajuuksia, joita HZ vaimentaa. Niin, että lopputuloksena saatava ZN on kohtuullisen tarkka kopio siitä, mitä tuo alkuperäinen YN olisi ennen kuin se kulki tämän vääristymän läpi. Tarkastellaan nyt tämmöistä kokonaisuutta. Voidaanko 2VN:stä palauttaa YN millaisella tarkkuudella? Ja tämä esimerkkitapaus käsittelee tämmöistä suodinta, eli tällaista järjestelmää, joka tässä tapauksessa on IIR-muotoinen suodin. Suotimella on siis osoittaja ja nimittäjä, jotka molemmat on 4 astetta. Ja ensimmäisessä tehtävässä 4.11 täytyy analysoida tämä suodin, eli piirtää tämän suotimen napanollakuvio, amplituudi- ja vaihevasteet sekä impulssivasteet. Tehtäväannossa monisteessa on annettukin valmiit komennot MATLABiin, joilla tämä voidaan tehdä. Ja se, mitä MATLABin tehtävässä täytyy siis tehdä, on ensin kirjoittaa ylös vektori, jossa on tämän suotimen osoittajan kertoimet, eli viivan päällä olevat kertoimet, ne on tossa, ja viivan alla olevat kertoimet, eli nimittäin kertoimet, jotka on nyt tossa. Mä oon ne tähän kirjannut jo vektorin muodossa ylös. Mitä tehtävässä täytyy tehdä, on ensimmäisenä piirtää amplituudivaste, jos otetaan se vaikka ensiksi. Eli avataan sitä varten oma ikkunansa ja sovelletaan sitä valmista funktiota FRECZ. FRECZ, samoin kuin kaikki muut nämä 2 komentoa, joita tässä tarvitaan, toimii niin, että siihen annetaan suotimen siirtofunktion osoittajan kertoimet vektorimuodossa, siis käytännössä tämä H1, ja sitten sen nimittäjän kertoimet vektorimuodossa, eli käytännössä tämä H2. Siis H1 ja H2 yksinkertaisesti annetaan vaan sille FRECZ-funktiolle. Mä avasin sille oma ikkunan ja ne tulee nätisti siihen. Nyt kun tämä ajettiin, niin me nähdään tämä suotimen vaikutus siihen herätteenä tulevaan signaaliin. Se vaimentaa täällä 60% Nyqvistin rajataajuutta, niin tuommoiset 60 desibeliä aika paljon siis vaimentuu täällä, ja samoin tuolla noin 75% Nyqvistin rajataajuudesta ykkösestä, niin siellä on myöskin tuommoinen vaimentuma, ja kaiken kaikkiaan mitä korkeimmille taajuuksille mennään, niin sitä enemmän se vaimentuu. No kun signaali kulkee tämän suotimen läpi, niin siellä vaimentuma käyttäytyy tämän profiilin mukaan. Mitä me halutaan tehdä tähän on korjata tuo vaimentuma käyttämällä tuon suotimen käänteissuodinta. Ja käänteissuodin yksinkertaisesti vaan vaihtaa osoittajan ja nimittäjän paikat keskenään. Ja jos se suodin on olemassa, jos se on stabiili, jos se on toteutettavissa, niin silloin sen käyttö on näinkin suoraviivasta. Eli nyt tämän jälkeen meillä tulee 2 kuvaajaa, joissa ensimmäisessä on sen itse suotimen amplituudivaste, joka tuossa jo nähtiinkin. Ja tässä kuvassa on sitten sen suotimen käänteissuotimen amplituudivaste. Niin kuin nähdään, tämä vaimentaa esimerkiksi taajuutta 0,57 suunnilleen normalisoidulla skaalalla, niin tuommoiset 60 desibeliä. Ja käänteissuodin vastaavasti vahvistaa sitä sitten saman verran 60 desibeliä. Eli jos mä ensin ajan tämän suotimen ja sen jälkeen ajan tämän suotimen siihen tulokseen, niin silloin lopputuloksena on, että vaimennus kaikilla taajuuksilla on suunnilleen 0 desibeliä. Tämä kompensoi, korjaa ne virheet, joita tämä tuo sinne. Tehtävän annossa siis, mitä täällä täytyy tehdä, on ensimmäiseen kuvaan piirtää se taajuusvaste. Sen jälkeen
piirtää sitä napanollakuvio omaan kuvaansa, eli tuossa voisi olla Figure 2 ennen tuota. Sitten tarvitaan se impulssivaste, eli imp z-komennolla, sitä käytetään ihan vastaavasti kuin näitäkin. Eli piirretään myöskin se impulssivaste tuolla lailla. Ja sen jälkeen sitten vastaavat käänteissuotimelle, jos mä otan ton tuosta pois. Niin saadaan kuvaajat siitä, että miltä ne se käänteissuotimen amplitudivaste, napanollakuvio ja impulssivaste näyttää. Kun nämä kaikki kuvat on saatu tehtyä, niistä voi tehdä lyhyen PDF-tiedoston vaikkapa Wordillä. Yksinkertaisinta varmaan on tehdä niin, että kun täältä näitä kuvia nyt sitten tulee, niin siitä voi ottaa esimerkiksi screenshotin yksinkertaisemmilla Alt, Print Screen ja paste tähän Word-dokumenttiin. Pikkusen pienennetään ja keskitetään ja kirjoitetaan siihen sitten vielä, että mitä siinä on tehty, niin se on luettavampi sitten tarkastajalle plus ehkä itsellekin sitten myöhemmin, jos tähän joskus tulee vielä palattua. Eli suotimen amplitudi ja vaihevasteet ovat alla olevan kuvan mukaisia. Ja tähän alle sitten vastaavan tekstin kanssa napanollakuvio, impulssivaste ja niin edespäin. Sen jälkeen tehdään myös tämä tehtävä 4.12. Tässä siis sovelletaan näitä kahta suodinta ja todetaan, että tämä käänteissuodin tosiaankin kompensoi ne virheet, mitä tämä varsinainen suodin tekee. Eli ladataan signaali laughter. Jos mä tuonne vähän hahmottelen, mitä kaikkea siinä pitäisi tehdä. Eli jos tuosta alkaa 4.12, niin ensin ladataan se laughter-signaali, jolloin se menee muuttujaan Y. Tämä load-komentohan lataa kokonaisen työtilan sellaisena kuin se on ollut silloin, kun se on tallennettu. Eli siellä se on ollut muuttujassa Y ja se menee nyt muuttujaan Y. Sen jälkeen me, niin kuin kuvasta näkyy, niin se Y suodatetaan sillä H-suotimella, jolloin tulee 2V. Se edelleen suodatetaan sen käänteissuotimella, jolloin tulee tämä Z. Ja lopuksi kuunnellaan, että miltä kuulostaa Y, 2V ja Z. Se mitä tässä siis täytyy tehdä on ensin suodattaa Y. MATLABissa on komento filter, johon menee tosiaankin tämä suodin, eli tämä B ja A esittää sitä suodinta. Ja se suodinhan on määritelty sen kertoimien kautta samaan tapaan kuin tänne FREC-Zetaankin meni suotimen kertoimet kahtena vektorina. Niin nekin menee tässä alussa ensin ja sen jälkeen se suodatettava signaali kolmantena terminä. Eli tuonne sisälle tulee 3 eri termiä. Niin kuin tuossa helpissä äsken suunnilleen sanottiin. Ja sitten voi kuunnella, miltä se kuulostaa. No. Kuunnellaan se oikealla näytteenottotaajuudella. Ja sen jälkeen kokeillaan korjata siitä se efekti. Eli tehdään vastaava suodatusoperaatio niin, että saadaan vaikkapa nyt muuttuja Z, missä tänne sisään menee se 2V, joka oli se vääristynyt versio tässä. Ja kuunnellaan sekin lopuksi, eli kuunnellaan se Z tuossa. Ja ihan täällä alussa kuunnellaan myös se Y. Eli tuossa tulee ensin alkuperäinen versio, tuossa tulee se vääristynyt versio, sitten me tehdään tässä korjaus, ja täällä pitäisi tulla jälleen suurin piirtein samanlainen kuin se alkuperäinen versio. Näihin loppuun täytyy vielä, ennen jokaisen SoundSC-komennon jälkeen kannattaa laittaa komento pause, jolloin se odottaa näppäimen painallusta, eikä soita näitä tuota SoundSCtä ja tuota SoundSCtä päällekkäin, jolloin siitä ei saisi mitään selvää. Tästä tehtävästä ei tule kuvaajia tosiaan, mutta tänne tehtävän raportin loppuun
liitetään se koodi, mikä tuossa generoitiin, ja kaikki nämä koodit, mitä tässä tehtävänannossa on, laitetaan sinne Word-tiedoston liitteeksi. Sekä muutamalla sanalla kommentoidaan sitä, mitä sieltä kuultiin. Eli 4.12 tehtävässä sovellettiin suodinta ja sen käänteissuodinta signaaliin Laukter. Tuloksena havaittiin, että, ja siitä jatkatte sitten ehkä pari riviä lisää tekstiä ja kerrotte, mitä kuulitte, mitä tapahtuu ja mitä koodissa tehdään. Tässä tämän viikon tehtävänannosta 2 tehtävää videomuodossa. Kiitoksia.